No niin, morjes pitkästä aikaa. Viime kerrasta onkin aika, kun video tehty ja nyt sitten tuli semmonen, että jos koittaisi saada taas aikaiseksi jonkun pätkä, että saa touhuttu ja tapahtunut kaiken näköistä. Ja tervetuloa, niin kuin tuossa pätkä alussa näitte, niin tervetuloa tähän meidän uuteen Kotkan pesään, eli West Coast Power Gymille. Ja tosiaan tää on meidän uusi voimailuseuran-sali. Laitettiin tää pystyyn, kun toi kunnan sali meni, tai kunnan sali oli, niin koko talo meni sisätilaremonttiin ja se loppui sit siitä monien kymmenien vuosien jälkeen se sali. Ja saatiin lunastettu siitä irtaimisto tänne ja nyt ollaan sit tää reenattu jo jokuset viikot tai kuukaudet. Voidaan käydä pikku salitour läpitte. Tällä hetkellä tässä on meidän tänne vaatimaton lounge-tila. Tietysti valkokangas täytyy olla. Täältä on mukava katsoa sit videotykiltä. Vähän kisakatsomo pitää täällä, kun tulee hyviä kisoja, niin on mukava siinä sit porukalla katsellaan. Tää on siis tosiaan vanha kuntosalitila, missä me ollaan ollut aikana ennen meitä. Kuntosali tuossa 2000-luvun alkupuolella meni kiinni ja siitä lähtien on ollut varastotilana. Ja sitten meillä on tässä ihan vanhat käsipainot, vaatii vähän fiksausta vielä. Siinä on ihan riittävä määrä käsipainoja, johonkin 5 asti taitaa olla. Siinä on vähän meidän yhdistyksen tämänvuotiset sponsorit tai tämä ja ensivuotiset sponsorit ja siellä on peiliin ja saa näytellä tuplahaukkaa ja isoja reisilihaksia. Siinä on vähän isompaa käsipainoa. Sitten tuossa perusmitti. Ja sitten on ylätaljaa. Meillä on itse asiassa tuossa nyt 3, noin 2 on tehty vanhasta ristikkäistaljasta erille ja tehty niistä irtotaljat. Vinopenkkiä, sitten meillä on yksi tommonen vanha ristitalja tossa. Ajaa ihan hyviä asioita vielä. Komporäkkiä, eli saa kyykättyä ja penkattua siinä. Tuolla on vähän, pystyy vääntämään vatsaa ja jumppaamaan kun tarvii. Ja tosiaan meillä on tää 3 penkkipaikkaa. Normipenkkipaikkaa, kyykkypaikkoja on 4 ja vetopaikkoja on 2. Siinä on monolifti. Sitten meidän penkit tossa siinä ja powerräkkiä siellä. Irtokyykkytelinet ja sitten meillä on pari vetopaikkaa tossa. Tarvittaessa saadaan 3. vetopaikka kyllä tehtyä, ettei ole niin, jos joskus tarvii. Siellä on meidän ennätystaulu, on vähän tyhjän näköinen vielä. Tehtiin se uudestaan. Tarvitsisi vielä kirjoittaa sinne vanhat lukemat tai nykyiset lukemat, mitkä on porukalla ja semmoista. Sitten vähän jalkalaitteen hakkii, reideojennuskoukistusta, hyperreverset, prässit. Joo, ihan semmonen peruskalusto, muutamia erikoistankoja mitä tarvitaan voimanostosia. Sitten löytyy myös vahvemmia juttuja, löytyy tukkia ja merkkaria ja salkkuja ja semmoista pystyy. Tuossa on tommonen huoltokäytävä, missä pystyy kävelemään aika pitkänkin matkan niille, että jos tarvii, mutta se ei ole varsinaisesti meidän käytössä tai niin yhteisessä käytössä rakennuksessa, mutta siinä periaatteessa pystyy tekemään pitkällä matkalla kävely ja renkaan pyöritystäkin ja sen semmoista. Vähän semmoista pikkusipistelyä tää vielä vaatii, mutta ei paha, että aika lailla valmis tonne. Aina on tietty jotain parannettavaa. Siitä mennään naisten pukkariin, sinne ei uskalla mennä. Sitten on siivouskomero siinä ja sitten meillä on miesten pukkari täällä näin. Suihkut ja vessat. Semmonen ihan toimiva ratkaisu tämä meidän yhdistyksen käyttö. Et tosiaan meidän yhdistyksen jäsenillä vaan, että
pitää olla kulmia seura, jos tänne haluaa treenailemaan kyllä. Mut joo, jos palataan siihen tilanteeseen, kun mä tuossa viimeisiä päivityksiä tein tuosta ABS Powerliftingin kisasta tuolla Irlannissa. Ja tosiaan olinkin siellä kisailemassa ja kesällä tapahtui pieni loukkaantuminen tuohon selkään. Ja sit sitä mä luulin, että se oli kunnos, mutta ei se sitten ollutkaan. Lyhykäisyydessään näin tämä tarina meni ja toi kisa, mihin olin satsannut niinku rahallisesti kaikki vapaa-ajat ja panostanut, että nyt tehdään kova tulos ja pärjätään kisassa ja tähtäsin tietysti voittoon ja että saa sen pro-oikeuden niinku seuraavalla vuodella. Ja sitten se meni vituiksi, selkä ei ollut kunnos, tai tarkemmin sanottuna tuo lantioseutu ja S-nivel. Meni ensimmäisessä maastavedossa sitten meni uudestaan ja sen verran pahasti, että kisa oli pakko sit jättää siihen. Toki kävin vielä toisen maastavedon koittamassa ihan niinku, koska en halua luovuttaa, niin vaikka kuinka paljon sattuisi, niin kävin sitä koittaa, mutta se ei pystynyt ollenkaan edes lähteä vetämään. Se sattui niin paljon tonne Pakaraseudulle, Lantio-Pakaraseutuun, että se oli sit siinä. Hädin tuskin pääsin kävelen lavalta pois. Et se oli aika kova semmonen henkinen kolaus itselle ja ollutkin sen, en ole hirvittävästi päivitellyt missään sosiaalisessa mediassa tai niin paljon kuin ennen. Ja, se meni aika siitä käsitellä se tuo pääsisällä ja en ole edes koko kisan taltiointia kattonut. Klipit omista nostoista olen laittanut kyllä Instaan jo aikoja sitten, mutta en ole sitä kisaa kattonut tallenteelta. Ei ole kiinnostanut se, että sen verran se kesti pitkään kyllä taipua ja käsitellä päässä, kun ei ollut tavallaan niinku itsestä kiinni, niinku sillä en kämmännyt mitään, mutta sitten kun ei paikat vaan kestänyt, niin se söi kyllä miestä. Sitten siinä oli vielä semmonen, että kisan voitti sen aika yllätysnimi ja pisteet oli semmoset, että ei mun olisi tarvinnut edes omaa ennätystä vetää, niin mä olisin voittanut kisan, että se sitten vähän vettä kiukaalla siinä lyhykäisyydessä vähän mitä tapahtui Irlannissa niin mä voin laittaa vaikka seuraavaksi vähän tästä nostovideoisiin ja mä kerron siinä kisan tai nostoista vähän siinä samalla ja palataan sitten uudestaan tähän. Joo, eli tässä on 3. kyykkyyritys kyseessä ja 250 kiloa tangosia. Ja edellinen yritys 245 kiloa oli onnistunut nosto, toki vähän piukanlainen, eli korotettu 5 kiloa. Ja tämä ainakin oli tavoitteena ottaa tämä 250. Vähempää ei tyydytty. Siitä lähdettiin viemään. Vähän tuntui jopa paremmalta, kun lähtee viemään kuin se edellinen nosto ja lähti ylöskin ihan kivasti. Mutta sitten tunsin, kun alkoi tasapaino menee ja sittenhän se lopussa menikin. Hylky meni. No sitten mentiin penkkiin ja tässä on kyseessä kakkosnosto 145 kiloa ja tää jäi mun parhaaksi. Että kolmosnosto voitettiin 147,5, mutta se ei tullut loppuun asti. Niin. Penkki lähdettiin ihan odottavaisin mieli, että vaikka kyykys jäätiin vähän tavoitteesta, mutta ajattelin, että ollaan vielä kuitenkin yhteistulostavoitteessa kiinni. Ja sieltä lähtee ja piukka oli. Muistaakseni tästä tuli yksi punainenkin tuli, mutta hyväksytty kuitenkin. Sitten mentikin maasta vetoja siihen, mikä muuttikin sit koko paletin ihan päälaille. Eli 265 aloitus, viimeinen lämpö oli 235 ja siinä ei tuntunut vielä minkäännäköisiä kipuja. Tässä sitten kun lähdin tuolta alhaalta vetää, niin sitten tunsin, että nyt kävi huonosti. Hyvinhän se nousi, ei siinä mitään. Sitten tuossa ei meinannut enää päästä kunnolla seisoo suoraksi. No toinen yritys sitten tietenkin piti ottaa, kun ei osaa kertalaakista luovuttaa, vaikka pitäisi. Sitten 285 ja tämmöinen epätoivoinen yritys siitä sitten. Kyllä mä tunsin tuossa, kun rupesin tangosta ottaa kiinni.
Tämä ihan tekemätön paikka, hyvä kun pääsee alas kyykistämään. Ja kun lähdin tuosta vetämään, niin tunsin, kun nitkahti kerran vielä niin sanotusti kertakielon päälle. Ja se homma oli sitten sitä myötä selvä. Joo, siinäpä ne. Sitten tosiaan Irlannissa kun kotiuduttiin, niin aikamoisen reissun jälkeen taas, niin sitten ruvettiin, ihan selkeä suunnitelma oli, että kuntoutetaan toi selkä kuntoon ja nuollaan haavat ja näin. Ja sitten fysioterapeutin kanssa tehtiin suunnitelma ja ohjelma, että miten lähdetään sitä parantaa. Ja 3-4 viikkoa sitä tehtiin ja puntit oli vähän vähemmällä. Ja sitten se lähti parantua siitä ja sitten alettiin lisäämään kuormaa ja nyt se on niinku aika lailla entisensä. Et tietenkin koko ajan se pikku pelko tuolla on, että koska tulee semmonen vihlasu, mutta nyt ollaan pystytty treenaamaan ihan hyvin. Et nyt on enemmänkin vasen olkapää sit siinä mallissa, että ei oikein pääse kyykkytangolle ja penkkailu ei pysty, että se on semmonen vähän voimaton, mutta sekin ainakin mulla oli hartiaseutu oli tosi kireä, että siinä on varmaan yksi osasyy miksi olkapää kiukuttelee, että sitä nyt tässä parannellaan ja vedossa nyt sit olen käynyt, kun oltiin lomareissulla tuossa Espanjassa, niin kävin siellä pari kertaa reenailemaan siellä 250 kolmosen nappasin siellä sit ja maasta ja sit pari viikkoa siitä niin otin 271 salilla, semmonen vähän ykkönen ja no sit päätin, että lähdetän pari kertaa vielä kisailemaan tänä vuonna, tai ehkä jopa 3, et vähän sillä ajatuksella, että saatais ehjiä nostoja tähän loppuvuoteen ja olisi siitä hyvä fiilis sitten, ei ole kiva lopettaa tommoseen huonoon kisaan. Sitten nyt on tosiaan tarkoitus ensi viikolla mennä Juvalle, Autumn Powerlifting Meet, VPCn järjestämä ja sinne sitten tosin pelkkin vetoon menee ja tarkoitus on pitää käyrän ikään kuin nousevana sinne loppuvuoteen, et ei oo, yritetään ainakin olla vetämässä mitään tappimaksimeja siellä. Ja sitten sen jälkeen siitä mennään sitten 3 viikkoa eteenpäin. Mä lähden Latviaan. Siellä mä olen ilmoittautunut 3 lajiin, mutta katsotaan nyt käden tai olkapään tilannet, niin et vedetäänkö sitten vaan sielläkin. Ja sitten siitä 5 viikkoa meillä on vielä tässä paikalliskisat, meidän joulukisat tuossa paikallisessa baarissa, niin jos siellä sitten ottais kaikki itsestä irti, että semmonen plääni. Mut katsotaan, miten se tästä lähtee. Et sais vaan pysymään itse ehjän ja noin, niin eiköhän siitä hyvä tuu. Veto nyt ainakin näyttää ihan ok. Et toivottavasti nyt vaan paikat ei ala prakaa. Ja toki mä olen nyt tehnyt tossa nyt kuntouttavia liikkeitä edelleen, vaikka on puntti nyt tehnytkin, että se jeesaa kyllä. Et siinä on lantioseutu, siellä niinku eniten oli se varmaan se syypää, miksi se toi meni, että se oli tosi jäykkä, ei se liikkunut niinku lantio yhtään mihinkään, se oliko yhtä puuta. Ja nyt se on saatu sit jo sen verran liikkumaan, toki oikea puoli on edelleen, se on hiukan piukempi, että se ei liiku niin paljon mitä toinen puoli. Niinku, puoliero on, mutta paljon parempi mitä ennen. Mutta ei tässä silti miksikään tanssijoiksi vielä ruveta, ei se mikään spagettilantio sentään ole. Semmosta. Mut mä jatketaan tästä eteenpäin, mä lähden töihin ja toi Juvalt varmaan seuraavaksi tulee ottaa materiaalia, koitetaan päivitellä ja siitä kisasta, niin katsotaan. Koitetaan pitää kanava aktiivisen. Ei mitään. Nähdään taas. Moro.